Hey, ciao. Minä olen Giuseppe Lagrassa, olen italialainen ja olen asunut Suomessa 26 vuotta. Suomi on pohjoinen maa ja hyvin kaukana minun kotimaastani Italiasta. Ilmasto on Suomessa kova, ei toki tänään, mutta talvi on pitkä ja kylmä, joten suomalaiset talot täytyy rakentaa hyvin. Maalla on taloja, maalaistaloja tai omakotitaloja. Maalla asutaan taloissa. Joku asuu romanttisessa kartanossa. Kaupungissa on kerrostaloja, ainakin keskustassa. Tämä on lähiö. Lähiössä on kerrostaloja, pienkerrostaloja ja omakotitaloja. Monet suomalaiset asuvat rivitalossa. Tämä on rivitalo kaupungin lähiössä. Toiset asuvat paritalossa. Paritalo on kahden perheen talo. Tässä talossa on oma piha ja puutarha. Missä sinä asut? Asun Kuopiossa. Kuinka sinä asut? Millaisessa talossa? Asun vanhassa puutalossa. Tässä vieressä. Missä sinä asut? Kuinka sinä asut? Millaisessa talossa? Millainen asunto sinulla on? Missä sinä asut? Asun Siuntiossa. Asun tällä hetkellä Porvoossa. Mä asun Vantaan Tikkurilassa. Millainen asunto sinulla on? Mulla on kerrostaloasunto, 3 huonetta ja keittiö. Asutko maalla vai kaupungissa? Minä asun lähiössä. Millainen asunto sinulla on? Minä asun mieheni kanssa omakotitalossa. Se on semmoinen iso, mukava talo. Asun kaupungissa Helsingin keskustassa. Asut siis kerrostalossa? Joo. Kuinka suuri asunto sinulla on? 74. Kuinka monta huonetta siinä on? 3 huonetta, keittiö, kylpyhuone ja sauna. Taru asuu kerrostalossa Helsingin keskustassa. Tämä kaupungin osa Helsingissä on nimeltään Kruununhaka. Täällä on paljon jugendtyylisiä taloja. Kruununhaka on melko kallis kaupungin osa, sillä olemme keskustassa. Arkkitehtuuri osoittaa, että Suomi on idän ja lännen välissä. Satu ja Minna tapaavat pitkästä aikaa, monen vuoden jälkeen. Kerro nyt, mitä sinulle kuuluu. No, minä olen naimisissa. Ai, onko sinulla lapsia? On, meillä on 2 lasta. Entäs sulla? No, minä olen eronnut, mutta minulla on 1 poika, Santeri. Minkä ikäinen? Ei sulla sattuisi ole kuvia. On, itse asiassa. Santeri on 10-vuotias. Tässä hän on. Oi, kusepä. Äidin pikkupoika. Paitsi aika isohan Santeri jo on. Mites teillä? Onko teillä tyttöjä vai poikia? Meillä on 2 tyttöä. Aha, just. Itse asiassa on mullakin kuvia. Aivan. Ihanaa. Tässä no, nämä meidän tytöt. Voi. Lotta on 10-vuotias ja Miina on 7. Ai, mitä pikkukaunottaria. Eikö olekin? Joo. Ja aha, tässä on Markku, mun just mies. No mitäs sun miehes tekee? Hän on yhdessä